Tervetuloa kanavalle. Me ollaan Riitta ja Jukka ja seikkaillaan ystäviemme Marion ja Ilkan kanssa Euroopassa. Edellisessä jaksossa olimme tunnelmallisella Isiojärvellä ja Monte Isolan saarella Italiassa. Turvatec kodin ja matkailuajoneuvojen valvontaan ja turvaksi. Kattava valikoima löytyy osoitteesta turvatec.fi. Nyt siirrytään Porgettoon ja pyöräillään sieltä Gardalle. Pysy mukana. Asunto, auto ja tie etelään, vapausloma, nyt mennään. Hetket iloa tulvillaan, kuin unelmissa päivittäin seikkaillaan. Mutkaiset tiet kuljemme, jyrkät rinteet kipuamme. Ilman huolta, ilman kiirettä, on kotonon maassa jo riitettä. Seikkailut joka päivä erilaiset, on mielelle mukaan runsaat tuliaiset. Karavanari antaa tuulen viedä, vapaus löytyy, ei kiirettä siedä. Sydämeen tää on kuin yleisö vain, löytyy onni seikkaillen kulkijain. Vuorten huiput, meret siniset, serpentiinitiet mahtavat lyyriset. Kotiympyrät me vaihdettiin unelmien haavemaisemiin. Karavanari antaa tuulen viedä, vapaus löytyy. Kämppärille saapumiseen asti täällä satoi ihan reilusti. Heti kelin parannuttua lähdimme katsomaan vanhaa kaupunkia. Porgetto sijaitsee veden äärellä. Vesi muodostaa useita saaria, joihin on jätetty kivasti vanhoja vesimyllyjä keskelle. Nämä myllyt, menneen aikakauden hiljaiset todistajat, kertovat tarinoita maataloudesta ja käsityöstä, joiden juuret ovat keskiajalla. Can we just stay here? Maybe just one more drink. I can't help but think. Viskontin silta edustaa symbolia aikakaudelle, jolloin Porgetto menestyi jokikaupan ansiosta. Vielä nykyäänkin asukkaat pitävät sitä maamerkkinä, linkkinä historiallisiin juurinsa.
Herttua Viscontin vuonna 1393 rakentama siltalinnoitus, joka on noin 650 metriä pitkä ja 25 metriä leviä. Vähän niin kuin strobovalot. Seuraavana aamuna lähdimme ympäristöystävälliseen tapaan pyörillä Migliojokea pitkin kohti Gardaa. Tänne matkalle oli eilinen sadekuuro iskenyt pahemmin kuin kämppärille. What you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Falling in love. Tässä alamme lähestymään Gardajärveä. Gardajärven sininen pinta ja lähellä kohoavat korkeat vuoret ovat näky, joka piirtyy syvälle sieluun. Italian suurimmalla järvellä on pituutta hieman yli 50 kilometriä ja syvyyttä enimmillään 350 metriä. Järveä ympäröivät pikkukaupungit olivat matkailijoiden suosiossa jo ennen varsinaista matkailubuumin alkua, eikä Gardan lumo vieläkään tunnu haihtuvan. Aktiivilomavaihtoehdot seudulla vaihtelevat talvisesta laskettelusta kesän uintiin, patikointiin ja pyöräilyyn. Parasta aikaa matkustaa Gardalle on keväästä alkukesään sekä alkusyksystä. Turistirynnäköltä välttyy, kunhan muistaa, että italialaisten ja keski-eurooppalaisten lomat ajoittuvat heinä-elokuulle. Illan tullen lähdemme jatkamaan pyöräilyä ja tutustumaan paikalliseen Corte Cardonin viinitilaan ja viinikellariin.
Viinien lisäksi saimme maistella tätä maailman parasta olutta, joka on uusi tuote tällä viinitilalla. The water like this, huh? You get, and they cut only in the top because in the under this in this the water go without any problem. Okay, you know. I show you. You know lavender, no? Lavender. We do the oil with this. Okay. Here. Yeah. You pick it up. Yeah. In the basket and put in the fridge. Yeah. You pick them by hand. By hand, yeah. A lot of water is a problem for the maladies. Okay, for the production, not too much. The problem for the production is the frost and the hail. They are the big problem. Okay. Camping here. This one. Yeah. We need to pick another. Yeah, all. But I think This is the cellar. We have the complete bottling line, lid, and label. First, fill the bottle, cork, this one there, distribution. This is the machine that fix this, and after label. Fermentation for the red wine, because the juice ferment with the skin. Here only for the white. But this machine take off the berry for the stem. Okay. yeah. And that is pressoir is press the berry for to extract the juice. I have to say that we have been visiting a few places, but your place is absolutely very clean if you compare to other ones. Thank you. I love this word. Thank you. The oldest, they are the first two. They are 15 years old. This is my father. Sorry? So you don't clean these panels? Me? Yeah. I can come. Yeah. In that. Yeah. No way. Yeah, really. I have the technique. I stay 1 month without eat anything, and they come in easy. No, I can come. Yeah. Next time when you come, I try to empty this. You try to go in. Okay? Yeah. To clean. Really? No, man, it's not this because it's soft. It's not hard. You can. I start with this deck and inside. Yeah, it's a technique. You don't, claustrophobic. You know, to have this problem because inside that you can panic attack. You died inside. No. Because when you come angry or nervous, your body is coming in bigger, and you can come out from that. You need to be historic. Yeah. We are in the soil, just one door in the north. Okay. Here the temperature is stable, just winter, summer, 3 degrees different. The barrel, the wood needs to be humid because if it's dry outside, the wood drink wine. Okay, and you need to replace every moment. Here, it's 90% of the humidity. It's enough. Okay. We do the old style.
stronger. It's a little bit closed, and the other one is more open. First the color, second the nose, and third the mouth. The color is okay just to have a look at the color, intensive, and stop. Nose, everything. In the mouth, you need to remember what do you smell. Okay, and after the longest, the wine stay in your mouth, everything like this. Grazie mille. Prego, prego. Myötätuulessa nyt kuljemme karavan matkaa Eurooppaan. Elämykset hienot nyt meitä kutsuu.